joukkuekohan oli täällä ja sen syksyyn. Ja olihan tässä väliaikaisesti siirtolaisia, muistan kun talvisota alkoi ja oli tuotu yöllä tänne väkeä Salmin pitäjästä täällä lattia täynnä palelevia ihmisiä. Ja oli ollut vielä huonosti lämmitetty tämä, kun eivät tienneet. Sitten tämä seura-esimies, joka oli aikaa tuo Tauno Multainen, niin taisi tulla sitten lämmittämään. Ja sitten hän jakoi niitä ihmisiä tästä minkä mihinkin sitten majoittumaan. Ennen kuin viikon päästä joskus siirtivät sitten tuonne Sisä-Suomeen. Näin, saatiin sitten käyntiin tämän talon toiminta ja sitten se oli hyvässä käytössä sota-aikana ja sitten varmasti 50-luvulla oli kovassa, vieläkin kovenemassa käytössä ja tätä laajennettiin 80-luvulla eli tätä taloa. Mutta nyt kello on niin paljon, että jälleen musiikin jälkeen menemme urheiluun ja palataan. Nyt vaihdetaan lähetyspaikka ja siirrytään tuonne koululle, toimivalle Akkalan Joukkolan koululle. Näin Katri Helena joskus silloin ennen vanhaan. Tänään helmikuun 17. päivä on muuten suomalaisen katkeruuden merkkipäivä. Vuonna 1980 tänä samaisena päivänä nimittäin Juha Mieto hävisi kultamitalin sekunnin sadasosalla tietenkin ruotsalaiselle Thomas Wasbergille Lake Placidin olympiakisojen 15 kilometrillä. Ja sen jälkeen aika monta kertaa on ollut sekunneista kiinni se, että Suomi on monissakin eri lajeissa ruotsalaisille hävinnyt. Mutta viime päivinä on sitten ollut tahti ihan toinen askelten. Ruotsalaiset yrittävät nyt ottaa sen vähänkin irti tästä suomalaisten menestyksestä rallissa, tuolla pujottelussa ja missä muussa me on pärjätty. Hiossakin me on pärjätty taas ja tulevana viikonloppuna toivottavasti menestystä tulee lisää, kun Ramsaun maailmanmestaruushiihdot alkaa. Minullahan on tänä aamuna ollut seurassani täällä studiossa työelämän tutustuja Panu Vatanen, joka on itsekin urheilija. Kiinnostaako sinua nuo viikonloppuna alkavat MM-hiihdot? No ei nyt ne hiihdot niin paljon, mutta eikö sitä mäkihyppykin tule? Tulee, kyllä. No sitä on ihan mukava seuralla, miten se Janne Ahonen pärjää sillä. No mitä sinä uskot, mikä on sinun kisaveikkaus? No kyllä se Janne Ahonen voittaja. Olisiko se Itävallan Wildhöselisti sen jälkeen? No kun eikö hypätä isoja pienimäkiä ja sitten vielä joukkuemäkikin, niin ottaako Suomi kaikissa kultaa? En usko. Kyllä se Janne varmaan 2 mäessä ottaa, mutta joukkuemäessä tullaan bronssille. Selvä. Tämä oli Panu Vatasen kisaveikkaus ja kisojen jälkeen sitten nähdään, että menikö oikein. Viikon kylä on tänään Akkalan Joukkola Tohmajärveltä ja Ripsan kyydissään Tero Kettunen ja toimittaja Tapio Laakkonen ovat nyt siirtyneet tuonne Akkalan juuri uudistetulle laajennetulle koululle tekemään lähetystä. Kohta kuullaan sieltä juttua. Koululaiset ovat toivoneet Nailon Beatia ja tässä viimeinen. Mitenköhän on mahtanut alkaa kouluaamu tänään Akkalan koululla? No hyvin on varmasti alkanut Akkalan koululla. Nimittäin istun tällä hetkellä Akkalan koulun luokassa. Esa-Matti Savinainen pitää opetusäidinkielen tuntia täällä ja minä istun täällä pulpetissa ja ihan hyvin mahdun muuten pulpettiin. Tässä on 5-6-luokkalaiset tässä luokassa ja hyvin uuden näköisissä pulpeteissa on. Itse asiassa nämä ovat remontin myötä nämäkin pulpettien kannet on hiottu, koska näissä ei yhtään kaiverrusta ole. Ihan omat kouluajat tulee tässä mieleen, kun tuli kaivereltua näitä omia puumerkkejä niihin puupintoihin, mutta nyt on rikos vanhentunut, että uskallan tunnustaa tämän. Esa-Matti Savinaisen pöydällä on useampikin Kalevala. Täytyy hiihtää tuonne, nousta pulpetista tästä ja mennä Esa-Matin luokse ja kysyä, että onko tämä nyt joku erikoinen viikko tänään, kun Kalevalaita on pöydällä? Tänä vuonna vietetään Kalevalaan 150-vuotisjuhlavuotta ja 28. päivähän on Kalevalan päivä ja meidän koulussa nyt on ajateltu tällä ja ensi viikolla tähän Kalevalaan paneutua sillä tavalla, että selitettäisiin Kalevalan päähenkilöt ja mikä on Kalevalan juoni ja
ainakin yläluokkalaisten kanssa on suunniteltu, että piirrettäisiin sitten kuvia Väinämöisestä, Sammonryöstöstä ja Lemminkäisestä ja niin poispäin. Pikkusen tutustutta tuohon runoon muotoonkin. Esa-Matti Savinainen, olet varmasti ylpeä tästä koulusta tällä hetkellä. No, todellakin olen ylpeä. Voin sanoa, että toiveiden täyttymys oli, kun viime syksynä kauan odotettu peruskoulun peruskorjaus ja laajennus saatiin toteutettua ja päästiin uusiin ajanmukaisiin tiloihin. Ja kalusto on ollut nyt sellainen, kun kaikissa kouluissa pitäisi olla. Ja voisi sanoa, että syksyn eräs huipentuma oli sitten marraskuun 9. päivä, kun vietettiin koulun vihkiäisjuhlaa ja paikalle saatiin muun muassa opetusministeri Olli-Pekka Heinonen. Eli pari vuotta remonttiin meni ja sitten viime marraskuun 9. päivä pidettiin tämä juhla. Ja mitä kaikkea tehtiin tällä koululla? Molempiin rakennuksiin tuli lisää tilaa, niin että tuo vanhempi rakennus, joka on viime vuosisadan puolella rakennettu, niin siitä luokkatilaa laajennettiin, niitä saatiin noin 100 neliön liikuntasali. Ja sitten tähän uudempaan rakennukseen, joka on valmistunut 37, niin päätyy rakennettiin yksi luokkahuone, jossa 3. ja 4. luokka työskentelee. Lisäksi sitten keittiö korjattiin aivan täysin, että meillä oli todella vanhanaikainen puutteellinen keittiö ja nyt on pieni, mutta hyvin toimiva. Ja sitten kaikki pinnat ulkoa ja sisältä on uusittu. Ja yksi ylpeyden aihe on myös, että meillä on 8 tietokoneen luokka käytössä. Aika harvinaista herkkoa, että kyläkoulua tällä tavalla laajennetaan ja remontoidaan. Mikä sinun mielestäsi on se salaisuus, että miten Akkalan Joukkolan kylillä on tämmöiseen päästy? No täytyy antaa kiitos muutamille kylän aktivisteille, jotka ovat tämän laajennuksen puolesta kovasti sitten tuoneet tarvetta esille. Kovasti on ollut vastustustakin, mutta oppilasennusteet olivat 80-luvulla todella hyvät ja huikeat ja meillä oli 71 oppilasta enimmillään ja täällä oli kyllä todella ahdasta ja hankalaa työskennellä. Voi sanoa, että tietty perään antamattomuus on mahdollistanut tämän työskentelyn. Vaikka sitten valtionavut pienenivät, niin silti hanke saatiin toteutettua noin 3,5 miljoonalla. No, miten tämä oppilasennuste tällä hetkellä ja kuinka paljon nyt on oppilaita? No, meillä on nyt 55 ja ennuste ei ole paras mahdollinen, se on laskeva, mutta toisaalta ennuste on aina ennuste ja tähän asti on useimmiten käynyt niin, että sitten kun on edetty vuosia, niin oppilaita on aina tullut enemmän kuin muutama vuosi sitten ennuste olisi osoittanut. Että toivotaan, että jatkossakin käy näin. Ja toivottavasti erittäin käsitellään, niin tänne tontteja on, kuulemma 20 tonttia tänne saadaan tälle kylälle. Eli sillä tavalla, jos uudisasukkaita on tulossa, niin heille ainakin paikka löytyy, mutta siitä enemmän tuossa 20 minuutin päästä. Mutta lienee paikallaan, että kylään nuorisoa jututetaan, kun käydään tässä luokassa seisotaan, niin lähdetään liikkeelle tästä vaikka ensimmäisestä pulpetista. Kerrotko sinä nimesi ja kerrotko vaikka, että mikä on parasta tällä kylällä? Ikonen Tommo ja no en nyt ja ehkä luistelu. Luistelu on sinun harrastuksesi. Missä sitä voi luistella? On tuossa Akkalan kentällä. No entä sinä? Kari Sistonen. Ja mitä sinä harrastat? Eli puhutaan nyt tässä teidän kanssa siitä, että mitä tällä kylällä voi tehdä vapaa-aikana. Luistella. Ja hiihtää. No koska teillä on pidetty hiihtokilpailut tällä koululla? Ei ole vielä. Perjantaina on. Perjantaina pidetään hiihtokilpailut. Aika tosi upea tuo kello on. Mitä tuo kello yleensä kertoo? No, että tunti loppuu tai välitunti alkaa tai... No sitten rynnätään kanssa yleensä ulos niin kuin kerralla kaikki vai hyvässä järjestyksessä? No, enpä tiedä. No kerro sinä nimesi. Laura Eronen. Ja sinä olet 5- vai 6-luokkalainen? 6-luokkalainen. Ja miten sitä sitten ensi vuonna mennään jo yläasteelle vai? Niin. Pelottaako? Ei. No onko kiva ollut olla 6 vuotta jo tässä tai 6 vuotta niin tässä koulussa? No ihan kiva. Miksi? En tiedä. No se on kiva kun on kiva. Näytäs sinä vierustoveri siellä. Virpi Sistonen. No mitäs sinun aika kuluu tällä kylällä? No hiihtoa ja tanhu harrastan. Tanhu? Onko täällä tanhupiiri? On. Minkälainen? No kansantanssi ja tanssit on siellä. Onko teitä paljon? On yli 9. Ja onko poikia mukana paljon? 3. Ahaa, eli sen tyttöjä on enemmistö.
No sitten kierretään vielä yksi tyttö täältä perältä. Huomenta myös sinulle. Emma Inkinen. Niin. Ja mitäs sinun kuluvat päivät tällä kylällä? Luistelen ja luen. No, onko täällä tarpeeksi sulla kavereita? On. Mites pitkä koulumatka sinulla on? 2 kilometriä. Ja sinä jalkaisin taidat? No, potkurilla ja pyörällä. Eli potkuri on potkukelkka, ketkupolkka on oikein hyvä väline. Mutta tämä rytmiryhmä täällä on 4 poikaa linnoittautunut suorastaan tänne perälle. Onko tämä tämmöinen takarivin poikien edustusjoukkue? Mikä tämä? No joo. Kerro nimesi. Pekka Koponen. Ja sitten sinun arviosi tästä kylästä vaikka. Minkälainen kylä on? No, ihan mukava. Miksi? No täällä pystyy harrastamaan kaikki. Niin no mitä? Luistelu ja sählykonen. Se luistelu, eli te pelaatte vissiin jääkiekkoa vai mitä? Jääpalloa tuossa. No onko tullut pallo silmään monta kertaa? Tai tullut musta polvi tai semmoista? No, muutaman kerran. Onko hampaita katkenut? Ei. Miten se on, kiusataanko teille kovin paljon täällä koulussa? Niin? Ei paljon. Onko sinunkin mielestä? On. No mikä sun nimi on? Juho Erronen. Erosen Juha. Ja Juha Erosen arvio tästä kylästä, mikä on parasta? Ihan hyvä. Mikä on parasta? Luisteleminen. No kyllä on kovasti luistelijoita. Entäs sinä, ootko sinäkin luistelija? Joo. Eikö mitään muuta voi harrastaa kuin luistelua? Sähly. No niin, selvä. Tämmöistä on kasvavaa nuorisoa näillä Akkalan Jouhkolan kylällä. Kaikesta päätellen hyvin reipästä ja ulkoiluhenkistä. Miten se on sitten, Esa-Matti Savinainen, onko täällä kulttuuriharrastusta? Sinä ainakin näytelmäpiirissä olet. No, minä olen näytelmäpiirissä. Täällä Akkalan Jouhkolassa on tämä Akkalan Jouhkolan nuorisoseura. Melkein joka vuosi saanut yhden näytelmän aikaiseksi ja pari vuotta sitten seura täytti 75 vuotta ja tuntui, että yhdestä näyttelijästä on pulaa ja minä lupaudun ja olin silloin ihmetohtorin roolissa ja viime vuonna innostusta jatkoi ja huomasin, että työn vastapainoksi on mukava työskennellä aikuisten kanssa isolla näyttämöllä, kun täällä koulussa on aina pienellä näyttämöllä ja olin virolaisen Vellon roolissa ja tänä vuonna tämä näytelmä jatkuu. Meillä on pari viikon päästä ensi-ilta. Vaimo Kulta ja Armas Anoppi. Ja nyt ehkä minun näytöt ovat olleet jo riittävät, koska olen saanut sitten kuiskaajan roolin ja esitän sitten näytelmän alussa prologin. Näin. Tämmöistä kuuluu siis tälle koululle, upealle koululle, joka on vasta remontoitu. Tanja jatkaa studiosta ja sitten tuossa reilun 10 minuutin päästä niin puhutaan tämän kylän monipuolisesta elinkeinoelämästä. Ei tästä nyt sen kummemmin jatketa, paitsi musiikillisesti. Silja Inkinen on toivonut Jukka Kuoppamäen kappaletta Paljon sanomatta jää. Varsin viisas sanoitus Ismo Alangolta, kun Suomi putos puusta. Viikon kylä on tänä aamuna ollut ja on edelleen Akkala Jouhkola Tohmajärveltä. Tapio Lakkonen on siellä edelleen. Niin, Akkalan koululta jatketaan. Ja tässä pöydän ääressä on lisää kyläläisiä. Jatketaan siitä, mitä lupasin, eli tämän Akkalan Jouhkolan monipuolisesta yrityselämästä tai... On aika monipuolisesti täällä löytyy muutakin kuin maataloutta. Aunio Lajunen, kerro sinä, mitä muun